Miten voi auttaa? Nimeni on Tuulia ja pelkään miestäni. Ymmärrän. Onko hän väkivaltainen? On. Haluaisin avioeron, mutta mieheni ei suostu. Sen sijaan hän uhkailee minua koko ajan. Etkö voisi auttaa minua? Mitä haluaisit minun tekevän? No, estää häntä jotenkin. Haluaisin avioeron ja aloittaa uuden elämän, mutta Ahti yrittää estää sen. Hän on pahoinpidellyt jo minua useasti ja pelkään, että hän menee vielä liian pitkälle. No rauhoitu nyt. Kyllä kaikki järjestyy. Voisitko tulla auttamaan minua? Olen varannut hotellihuoneen ja asunut siellä jo viikon. Mutta jos tulisit mukaan, niin voisin hakea tavarani talosta pois. Että saisin edes ne mukaani. Totta kai. Palkkioni on 500 €. Ei minulla ole tuollaisia summia. Kaikki rahani ovat menneet hotellihuoneen kuluihin. No, sitten en varmaan voi auttaa. Jos edes harkitset asiaa, niin tuossa on numeroni. Menen tänään illalla hakemaan tavarani pois. Valitan, en voi auttaa. Lassi Pohjola täällä. Lassi, olen hakemassa tavaroitani, mutta Ahti ei päästä minua pois. Anna mä puhun sille. Ahti, ootko sä siellä? Perkele. Sä oot myöhässä. Anteeksi, siellä oli vähän ruuhkaa. Mitä asiaa? Eikö sä muista mua? No, mä joudun häiritsemään sua vähän semmoisella ikävällä asialla. On tapahtunut murha. Voin tutkia asiaa. Missä murha on tapahtunut? No aika ja paikka on vielä sopimatta. Mä oon yksityisetsivä, en mikään murhaaja. Osaat varmaan itekin ulos. Mulla on sulle luvassa palkkio. Mikä palkkio? Toi sun silmä. Nyt tulos täältä. Mä voin kertoa, kuka vei sen. Mä voin kertoa, kuka vei sun silmän, jos sä suostut tähän mun ehdotukseen. Kohde on mun aviomies Kalevi Sundell. Totta kai sä saat myös rahaa tästä tehtävästä. Tapahtuman paikka on vielä avoinna, mutta aika olisi 2 viikkoa.
Mä en usko sua. Mä haluan siitä miehestä eroon. Mä en usko sua, kun sä kerrot tietäväs, kuka vei mun silmä. Mähän olin siellä paikalla. Eikö sä muista? Miksi haluat murhauttaa mies? Koska se on julma ja väkivaltainen mua kohtaan. Ei kiinnosta. Se pahoinpitelee mua. Ei kiinnosta. Mitä mun pitäisi sanoa, että sä kiinnostuisit? Mä pelkään, että se väkivalta menee liian pitkälle ja mulle sattuu jotain. Mun miehellä on 2 miljoonaa euroa henkivakuutus. Jos se kuolee, niin mä saan ne rahat. Sä olisit näiden kaikkien tarinoiden sijasta voinut sanoa heti, että raha ratkaisee. Se olisi ollut ihan ymmärrettävää. Jos sovitaan palkkiosta, niin mä otan tehtävän vastaan. No paljon sä haluut? 1 000 000 euroa. Ei mulla ole semmosia rahoja. Justhan sä sanoit, että sä saat 2 000 000 euroa. Kyllähän siitä nyt likenee. Mä nyt ajattelin jotain 50 000 vaikka. Ei varmaan olisi silloin kannattanut mainita sitä 2 000 000 euroa. Mä en suostu tähän, siis tää ei oo oikein. Sä tuut tänne, pyydät murhaamaan miehes Kalevin ja tarjoudut maksaa rahaa siitä. Ja sun mielestä ainoa asia, joka ei oo oikein, on se, että sä joudut maksamaan liikaa. Mitä luulet? Mitä sä luulet? Että Kalevi ajattelisi tästä meidän keskustelusta. Jos et sä maksa mun palkkiota, mä ilmoitan tästä asiasta sun miehellesi. Tää ei oo oikein. Oikein tai ei. Nyt tarvitaan päätöksiä. No okei. Tehdään sit niinku sä haluat. 1 000 000 euroa sen jälkeen, kun vakuutus on maksanut mulle ne rahat. No ei se loppujen lopuksi niin vaikeeta ollutkaan. Eikö sä tosiaan muista mua? Nyt ulos täältä. Huomenta. Avioero. Se on ainoa ratkaisu. Keskustellaan nyt vielä. Ei. Mä oon tehnyt päätökseni. Ei mulle jää mitään, jos me erotaan. Ei niin. Varsinkin kun pistät nimes alle avioehto. Mä en suostu allekirjoittaa yhtäkään paperia. Sä allekirjoitat. Se on varmaa. Sä et pysty kiristämään mua millään tavalla. Ootko varma? Thank you.
Moi Marko. Mites Emma? Onko se valmiina? No tottahan toki, valtion virkamies on aina valmiina. Joo, okei. Mä tuun sinne. Moi. Kuka se oli? Ei sillä ole väliä. Mä menen nyt. Hei kulta. Missä sä oot ollut? Töissähän mä. Missä helvetissä sä oot ollut? Ei sillä oo väliä. Lassi Pohjola. Kalevi kävi mun kimppuun. Voitko uskoa, se sika kävi mun kimppuun? Rauhoitu. Mä en voi uskoa tätä. Kerää itses näin. Haluan päästä miehestäni eroon. No niinhän se on sovittu. Mähän sanoin, että Kalevi on mua kohtaan väkivaltainen. Ja mua ei edelleenkään kiinnosta. Mitä asiaa sulla on, Meri? Haluan päästä hänestä eroon. No sehän on jo sovittu. Ensi lauantaina siis. Niinkö? Ensi lauantaina kutsun mieheni piknikille 3:00. Tule sinne ja hoida homma. Niinkö? Niin. Vai meinkö rahat mukana niin jonkun muun miehen juttu sille? Jonkun, jolla on syvyysnäkö tallella. No hoidatko homman vai et? Mä hoidan homman. Mutta muista, että toista kertaa et mua solvaa. Tai muuten mitä?
Hei. Tässä on Lassi. Se kaveri, josta oli puhetta. Niinpä näkyy. Lassi. Tuu tänne. Mä tarvin kaveri hoitaa yhden keikan. Sä teet sen ton Markon kanssa. Jos onnistutte, niin sitten puhutaan lisää. Poistu nyt. Ota ulkopuolella. Mä juttelen Markon kanssa. Miksi oot tommonen? Mitä nyt? Mitä järkeä olla ystävällinen, jos me tarvitaan vaan joku uhrattava tyyppi? Tarvit syntipukin ja käytät mun kaveria. Sä käytät sitä itekin hyväksi. En noin törkeästi. No hei, punaisen paidan pitämisellä on aina riskinsä. Hae Lassi takaisin. Ok. Lassi! Okei, Lassi. Ootsä valmis? Mitä nyt? Nyt odotetaan. Auto saapuu tänne pian. Mukanaan kuriiri ja salkku. Miten me otetaan se salkku? Odotetaan, että auto pysähtyy. Avataan ovi. Otetaan salkku. Niinkö helppoa se on? No niin se oikeassa elämässä menee. Ei tää mitään leffajuttuja oo. Ja ovet ei oo lukossa. No ei varmasti ole. Mitä siellä salkussa on? Ei sillä ole merkitystä. Hoidat nyt kunniallisesti homman ja sitten katsotaan vaativampia tehtäviä. Nyt Lassi, hoida homma. Meidän piti hoitaa keikka yhdessä.
Mä hankin tiedon keikasta. Sä toteutat. Mene nyt. Mitä helvettiä? Kun sä teit niitä aikaisempia keikkoja, niin ei olisi kannattanut varastaa mun rahoja. Ei olisi myöskään kannattanut kertoa tälle Markolle, että sä aiot varastaa multa lisää. Mitäs nyt? Haudataan se. Onko se kuollut? Hai lapio. Meri, mun pitää nyt mennä. Työtehtävät kutsuu. Nyt jo. Tähän aikaan lauantaina. Valtion virkamies on palveluksessa myös virka-ajan ulkopuolella. Kyllä sä sen tiedät. Eikö meidän pitänyt keskustella siitä avioerosta? Ei nyt viitsitä kaunista päivää pilata. Keskustellaan asiasta myöhemmin. Älä mene vielä. Mun on pakko. Kyllä sä sen tiedät. Thank you.
Sä oot täällä tasan niin kauan, kun mulla on sulle käyttö. Sen jälkeen sut tapetaan. Siis miten niin sulla voi mennä puoli tuntia, että pääset tänne? No nytkö se auto piti pestä? Joo, mä tiedän, että se on hieno auto, mutta ois se voinut pestä myöhemminkin. Vai tää oikein käsin pesu? No okei, mä ootan sitten. Sinä! Sun pitäisi olla kuollut! Mihin se jätkä on voinut mennä? Olisi parasta, että se löytyy. Me tarvitaan sitä. No entä ellei löydy? No sitten tehdään tulevaisuudessa jotain ihan muuta. Mä en usko, että me saadaan anteeksi mitään. No se siitä sitten. Mihin se jätkä on voinut mennä? En tiedä. Mitä me nyt tehdään? No ehkä meidän täytyy vaan kadota jonnekin. Tai etsii uusi uhri. Tiedätkö ketään? Eiköhän me joku tyyppi saada etittyä. Lähetään menee.
avioeron paperit ja avioehto. Mä tarvin sun nimen molempiin. Mietitään nyt vielä. Sä saat aikaa viikonloppuun asti. Me ollaan oltu yhdessä nyt 5 vuotta. Näinkö se sitten päättyy? Kyllä. Älä hätää nyt, kaikki on hyvin. Missä minä olen? Mä oon yksityisetsivä Lassi Pohjola ja sä oot mun asunnossa. Mä löysin sut, sä olit vankina. Mikä sun nimi on? Minä muista. Minä muistan nimeäni. Minä en muista mitään. Auta minua. Kyllä kaikki järjestyy. Onko olo jo parempi? Muistaaksä jotain? No, kyllä se siitä ajan kanssa. Niin. Moi, Meri täällä. Meidän täytyy nyt toimia. Aika loppuu. Joo. Mä tuun sun luoni tehdä joku suunnitelma. Ei. Nähdään puistossa. Miks siellä? Miksei sun luona? Voitais puhua rauhassa. Me nähdään joku puistossa tai sitten ei ollenkaan. Ihan sama sitten. Nähdään puistossa huomenna 3:00. Mikä hätänä? En muista vieläkään mitään edellisestä elämästäni. No kyllä se siitä ajan kanssa muistuu. Se onkin outoa, kun oma elämä on kuin musta aukko, mutta sitten saatan muistaa kirjat tai elokuvien juonet ihan tuosta vaan. Mitä jos minulle käy niin kuin sille naiselle siinä elokuvassa? Käy mitä? No, sen naisen miehellä on muistinmenetys ja nainen ei tahdo uskoa sitä, niin hän päättää testata miestä. Katso, naisella on diabetes ja hän pyytää miestä antamaan insuliinipiikin. Mies tekee sen ja palaa takaisin sohvalle. Ja nainen pyytää miestä tekemään sen uudestaan ja mies tekee ihan samalla lailla ja palaa takaisin sohvalle. Eli oliko sillä miehellä tällainen lyhytkestoinen muistimenetys? Aivan. Ja sitten se nainen pyytää miestä tekemään sitä yhä uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Ja mies menee ja tekee sen koko ajan. Vaikka hän rakastaa vaimoa, eikä haluaisi tälle mitään pahaa. Mitä jos minullekin käy niin? Mitä jos minullakin on ollut sellainen? Tai mitä jos minusta tulee sellainen? Mitä jos minullakin on lyhytkestoinen muistinmenetys? Enkä muista enää yhtään mitään. En muistaisi enää edes sinua. Kaikki on hyvin ja tulee olemaan hyvin. Sitä paitsi, olihan sillä sun tarinan naisella kaikki hyvin. Sillä oli aviomies rinnalla. Nyt sinä et käsitä. Se nainen pyysi miestään antamaan jatkuvasti insuliinipiikin. Sen sijaan se nainen kuoli.
Meidän täytyy toimia nyt. Aika on tämän viikon loppuun. Mä en tiedä, mitä muuten tulee tapahtuu. Joo. Mä menetän kaiken. Rahat avioerosta ja vakuutuksesta ja asunnon. Mulla ei jää mitään jäljelle. No saathan sä rahat siitä avioerosta. Kalevi painostaa mua allekirjoittaa avioehdon. Mä älä allekirjoita. Mä pelkään sitä. Mä en tiedä, mitä tapahtuu, jos mä en allekirjoita. Mun täytyy toimia nyt. Eikä tarvitse. Me hoidetaan tää asia nyt. Hyvä. Missä sä oot ollut? Missä helvetissä sä oot ollut? Vittu, onko se sulle kuuluu? When I see
Kalevi! Mitä äijä? Koko viikon mä oon odottanut, että pääsen taas näkee Emma. Eikä vaimokaan saa tietää mitään. Niinpä. Kalevi rakas, sä oot taas täällä. Emma, mä haluan jotain juotavaa. Vaikka viskiä. Olisiko Markolla viskiä? Mitä helvettiä? Pidetään me hauskaa mieluummin. Mitäs helvettiä täällä tapahtuu? Kuka se jätkä oli, joka juoksi verisenä pihalle? Miksi täällä on seinät täynnä luodin reikiä? Ei mitään hätää. Kaikki on taas hyvin. Eikö niin, Kalevi? No korjatkaa sitten jälkenne. Oli kyllä ihana päivä. On niin kiva käydä siskon kanssa joskus ostoksilla. Joo, otetaan ensi viikon loppuna sit uusiksi. No. Jos Kalevi vaan antaa lupa. Kalevi. Kuule, miksi sinä et jätä sitä miestä? Ei hän ole sinun arvoisesi. Kalevi on omalla tavallaan rakastava mies ja onhan meidän ne häätkin tulossa. Elämäsi suurin virhe. Mä uskon sydämestäni, että Kalevi on hyvä mies. Muistan nuo sanat. Joku päivä ne tulevat vielä vainoamaan sinua. Älä viitti. Minä olen ihan varma, että Kalevi pettää sinua. Mistä sä sen muka tiedät? Minä en voi kertoa siitä, mutta kun uskoisit minua nyt kerrankin. Jos et sä jo kertoa sitä, niin ei varmaan tarvitse tulla häihinkään.
Kalevi, mitä sinä täällä teet? Ajattelin tarjota sulle kyydin. Niin ei tarvi kävellä. Mutta kun täällä on niin kaunis ilma, niin ajattelin, että kävelisin kuitenkin. Kiitos vaan. Tule nyt. Niin pääset auton kyydissä kotiin. Eikä sitten mitään ammuskeluja tällä kertaa. Nyt muistat. Muistan kaiken. Vaikka en totisesti haluaisi muistaa yhtään mitään. Kerro. Nimeni on Sara Törmä. Muistan, kuinka hyvästelin sisarini Merin, kun taaksemme ajoi musta auto. Meri oli menossa naimisiin erään Kalevi Sundellin kanssa, jota minä inhosin. Minun mielestäni koko avioliitto oli virhe. Mutta vasta nyt minä tajuan, kuinka suuri virhe oli kyseessä. Kalevi kidnappasi minut ja vei minut vankilaan, josta sinä minut löysit. Kalevi ei koskaan kertonut minulle miksi. Miksi? Sen minä haluaisin Kalevilta kysyä. Miksi minä sain kärsiä koko tämän ajan tekemättä mitään pahaa kenellekään? Ai anteeksi. Sinun haavasi. Oletko kunnossa? Olen. Tarpeeksi kunnossa kostaakseni.
Avioero on tullut nyt voimaan. Ulos täältä. Ei meidän avioliitto voi päättyä tälleen. Kyllä se nyt päättyy. Lopeta! Anna ees mun käsilaukku! Ei siellä mitään rahaa ole. Häivyt täältä! Eniten minä kyllä kaipaan siskoani Meriä. Haluaisin niin kuulla hänen äänensä. Soita hänelle. Kalevi Sundell. Onko Meri paikalla? Kuka siellä on? Sara! Ootko se sä? Meri on kuollut. Se kuoli onnettomuudessa. Halo. Halo. Mitä hän sanoo? Mitä? Miten me päästään käsiksi Kaleviin? Hän on varmasti varuillaan. No, miksei me vaan mennä sinne meidän, siis sen asunnolle ja tapeta se? Ei se toimi niin. Meidän tarvitse yllättää se. Niin. Jos me saatais Emma meidän puolelle, me voitais onnistua. Kuka? Emma. Miksi se nimi on niin tuttu? Hän on ilotyttö, jonka luona Kalevi käy. Mitä? Minä tunnen sen naisen. Tunnet mistä? No minä tein ennen töitä hänen kanssaan. Siis... Mitä
Miten sä voit tehdä semmoista työtä? No ei kaikilla ole rikasta aviomiestä. No niin, rauhoitutaan nyt. Ei tää asia näin etene. Jos kerran Sara tuntee Emman, niin sittenhän me ollaan löydetty Kalepista heikko kohta. Ja me käytetään sitä. Onko teillä kummallakaan Emman numeroa? No ei taatusti ole. Kalevi otti puhelimen ja siinä oli kaikki numerot. No sitten ei ole muuta vaihtoehtoa, kun käydään itse tapahtuman paikalla ja sopii asia Emman kanssa. Ja te tuutte mukaan. Molemmat. No mä en varmaan tuu mukaan, kun se huora... Varmasti tulet. Ja käyttäydyt kerrankin kunnolla. Me käydään paikalla jo tänä iltana. Valmistautukaa lähteä. No, mitäs nyt? Haluaisimme tavata Emman. Ja te kaikki kolme vai? Kyllä. Näin oli sovittu. Okei, mennään. Mä voin uskoa, että sä telos. Kyllä vain. Kiitos sinun. Sara. Tässäkö se huora? Hiljaa. Mä en voi uskoa, että sä voit tehdä semmoista hiljaa työtä. Kuka tämä sekopää on? Jonkun vaimo? Hän on Kalevin vaimo. Vie siskos ulos. Mä sovin tästä asiasta Emman kanssa ja Meri, sä maksat. Sekota tää Kalevin juomaan. Mitä se on? Tyrmäystippoja. Tarkoitus on tyrmätä Kalevia, ryöstää hänen rahansa. Saat puolet hänen rahoista. Käyhän se. Kaveri on täysin sika muutenkin. Mikä tässä paras asiakkaani? Markolla nyt saattaa olla asiaa jotain sanomista. Mä hoitelen kyllä Marko. Siitä ei ole huolta. Okei. Mutta Markon rahat minä pidän itse. Sovittu. Kiitti viskistä. Marko! Kalevi rakas, sä tuli taas mun luokseni. Toivottavasti ei tule mitään ongelmia tällä kertaa. Ei varmasti tule. Otaksä jotain juotavaa? Rentoudut vähän. En mä tiedä. Viimeksi siitä ongelmat alkoi.
Mä lupaan, että tällä kertaa tilanne on toinen. Kalevi rakas, mun vuokseni edes. Mä haen sulle juotavaa. Miksei Marko voi tuoda sitä? Marko on pois töistä tänään. Se auto on kyllä tuolla pihalla. Rauhoitu. Sä pysyt siinä ja mä haen sulle juotavaa. Älä huoli, rakas. Ne on vaan tyrmäystippoja. Emma! Mitä sä oot tehnyt? Tarkalleen ottaen se on myrkkyä. Ei suinkaan tyrmäystippoja. Sulla on noin 2 minuuttia elinaikaa jäljellä. Olisiko sulla jotain sanottavaa tähän lopuksi? Saatana petturi! Onneksi olkoon, Meri. Olet nyt rikas leski. Ja taas jätämme jäähyväiset. Mutta onneksi paremmissa merkeissä kuin viime kerralla. Niin. Nyt sun ei tarvi huolehtia. Niin. Voi, että minun tulee ikävä sinua, kun sinä siellä kiertelet ympäri maailmaa. Muista nyt lähettää minulle edes postikortti tai pari. Totta kai. Hmm. No, minä aiot suunnata ensimmäiseksi? Las Vegasiin. Kaikki maailman nähtävyydet yhdellä kertaa. Wow. Sfinksistä Eiffelin torniin. Mutta kyllä minun tulee sinua niin ikävä. Samoin. Pidä Lassista huolta. Pidetään. Meri, saat mulle vielä velkaa. Miten niin? Mä maksoin sulle jo sun palkkion. Sä lupasit kertoa mulle, kuka vei mun silmän. Noin 5 vuotta sitten, kun mä olin alkanut seurustelemaan Kalevin kanssa, niin se teki jonkinlaista keikkaa. En mä tiennyt tarkemmin, enkä mä kysynyt. Pääasia, että rahaa riitti. No sitten yhtenä iltana Kalevi saapui kotiin ja oli tosi vihainen ja levoton.
Yhtäkkiä jostain asunnon pimeydestä ilmestyi mies, veitsi kädessään. Sä olit siinä. Sä hyökkäsit varoittamatta Kalevin kimppuun, joka puolustautui. Kalevi käänsi puukkoa kohti lattiaa, mutta sä väänsit vastaan. Te horjahditte ja Kalevin ote lipes. Ja se puukko osui sua suoraan vasempaan silmään. Sä huusit kivusta kuin hullu ja vannoit kostoa Kaleville ja mulle. Koko sun katkeruutes muodostui vaan sun omasta koston himosta. Sä veit sun oman silmän.